Kuopola on. Ei. Mun viedä. Tämmönen. Kauheesti meillä nähtiin. Tää ihan pysyy. Ehkä pysyy just kun ei hengitä. Tässä oli se. Tämmönen. Kauheita mainoksia. Joo. Täytyy sitä mainostaa. Kyllä. Joo. Okay. Vaikka sanotaan, että eihän sitä tietysti hyvää tarvitse mainostaa. No. No se on tuossa linjalla. No niin. Opa. Täällä, opa. Tule tee. Tää vanha tota, rotu, kiurvetinen rotu. Mä kävin sen toissa vappuna hakemassa kiurvedeltä. Tule tänne, opa, tuu tänne esiintyä. Tuu tänne. Se järjestäytyy. Nyt se miettii, mikä näistä on haluttu. Eikö ole? On, enpä ole tuommoista näin. Juu, hän kato, hän tietää tarkkaan, mitä munaa haudottaa. Se pyörittelee niitä eri puolella ja hänellä on kaikki, se, hän laskee kaikki. No selvästi kaikki on järjestyksessä. Niin kuin näette nyt tuolla. Joo. Kivinokka täyttää ensi vuonna 80 vuotta. Tässä on tulossa uusia paljasvarpaisia kivinokkalaisia. Niin kuin näette, hän on siellä tosi puuhassa. No niin, kuuluu jo kotkotus. Nyt rotkottaavat. Joo, sitä sä, kato, se ottaa sieltä. Tuo Aurora Karamsen, tuo musta. Se ottaa Auroran munan nyt. Näette, kun ryöstää munaa. Niin. Sinne on luonnonlaajat, koska on miten hyvin seisoo. Sinne on luonnonlaajat. Hyvänä aikaisemmin. No niin, se on ille. Nyt se on se taikasin. Ajattele, miten viksu on kana. Sun viksu eläis on puuhakas, eläis on nätti. Ja mikä siinä on parasta, niin se muistele menneitä. Se, vaikka sille sattuu jotain pahaa, niin se jatkaa vaan elämää eteenpäin ja alkaa ropsuttaa se siitä. Siinä on hyvä oppi ihmisellekin. Kanamuisti on hyvä. Turhaa ei ole painoa päässä.